Terve. Kokoomuksen puoluekokousviikonloppu on takana Lahdessa. Jyrki Katainen piti mainion jäähyväispuheen. Kokoomus valitsi itselleen uuden puheenjohtajan Alex Stubbin. Uusi nousu on alkamassa. Valittiin myös 3 varapuheenjohtajaa. Itse osallistuin kisaan myös. Tuli pidettyä viimeisen parin viikon aikana ja viikonlopun aikana varmaan 50 erilaista puhetilaisuutta, jossa ihmisten kanssa juttelin asioista ja kerroin linjauksistani. Sain yli 400 ääntä. Kiitos kaikille minua äänestäneille. Kiitos kaikille, jotka antoivat tukensa tähän hankkeeseen. Tällä kertaa se ei kuitenkaan ihan riittänyt, vaan varapuheenjohtajistoon valittiin Janne, Sanni ja Anne-Mari. Työtä kuitenkin riittää. Kokoomus on hyvässä nousussa. Itse teen töitä paremman Suomen puolesta kokoomuslaisin eväin. Nähdään eri paikoissa, eri tapahtumissa. Ollaan yhteyksissä. Tulen nykäisemään hihasta, kun näet minut tuolla kadulla, niin jutellaan ja pannaan yhdessä asiat kuntoon.